Moi moi! Tänään mä teen videon, joka on se Lego-juttu. Tällä ei City, vaan tällainen niinku Lego Friends. Aloitetaan video. Eli täällä on Virtasten perhe ja täällä on toi Leipomon perhe. Eli tää on tän Leipomon perhe. Isä, tällainen on Virtasten perhe. Älä Tiitu tee kauhean pitkää videoa. Ja sitten täällä on tuo virtaopettaja. Aloitetaan. Noin, aloitetaan. Virtasten perheellä oli aamu. Siis tämä on siis Kaisa. Ja tämä on... Mä vaan niitä pidän tässä, että... Nää nyt minulla. Joten tällaista tukkaa. Joten mä nyt Virtasten perheellä oli aikainen aamu. Mä lähdin kouluun. No niin, mä lähden työsarjaan. No niin, lähdetään. Joo. Ja sitten... Iitu tossa tässä on puhetta. Tää on tällainen lyhyt video. Koska mä en jaksa tehdä, mutta mä näytän tässä vielä loppuun, että tällaista videoa. Tällaista olkalantoja. Niinku. Hoitaitu sillä Marakassilla ennenkin videoon. Ihan pelkästään.